Hattuvapinassa. Ei, lappu oli. Näimme äsken tähdenlentomaisesti itsensä eduskuntaan singonneen Eino Komsin paljon puhetta herättäneen vaalikampanjan erään osan, nimittäin Eino Komsista valmistetun vaalivideon osan siitä. Vastoin politiikan asiantuntijoiden odotuksia Eino Komsi keräsi omasta vaalipiiristään peräti mahtavat 28 656 ääntä. Taka 55, jos tarkkoja ollaan yksi ääni, niistä on tietysti minun omani ja sitä ei voida laskea, kun minä aamulla jo tiesin. Ja tiesin jo viikkoja aikaisemmin, että äänestän itseen. Eino Komsi, yksinkertainen kysymys tähän alkuun. Oletteko te yksinkertainen? 1, 2 ja 3. 3 kameraa. Niin. Koko vaalikampanjanne aikana ette antaneet yhtäkään konkreettista vastausta yhteenkään konkreettiseen poliittiseen kysymykseen. Sanokaapa nyt suoraan, Eino Komsi, näin vaalien jälkeen, kun ei enää tarvitse aristella kannanottoa. Esimerkiksi mikä on teidän näkemyksenne maamme energiapolitiikasta? Energia pitää säästää. Energian tuhlaari tulisi teilata ja tappaa. Ehdotus energian tuotolle seuraava. Otetaan ilmapallo jokaiselle suomalaiselle mukaan. Vapaa-ajan ilmapallo ja työpaikan ilmapallo. Energiansäästö tuulen sattuessa päälle, puhalletaan ilmat palloon ja kuljetetaan se Helsingin keskustassa sijaitsevaan ilmapallojen energiapuhdistuslaitokseen, tyhjennyslaitokseen, keskuslaitokseen. Sieltä isosta pallosta päästetään ilma generaattoriin, generaattori pyörii, muodostaa sähköä ja sähkö kuljetetaan johtoa pitkin kotitalouksiin. Mikä on suhteenne ydinvoimaan? Ydinvoima on turvallinen voima. Puhutaan paljon, että ydinvoima olisi vaarallista. Ei se mitään vaarallista ole. Hyvin hoidettuna ydinvoima on turvallisempaa kuin esimerkiksi koira, joka saattaa olla hyvin vaarallinen. Huonosti hoidettuna. Se puree ja repii hyvät vaatteet. Eino Komsi. Täytyykö siihen mennä lähelle asumaan? Lähelle, jos se räjähtää, se on erittäin vaarallinen. Siinä palaa iho, karisee ihmisestä ja kuollaan vähitellen. Se on hirvittävää. Mutta eikä menkö sinne lähelle asumaan. Uuden eduskunnan ensimmäisiä kiperimpiä kysymyksiä on uusi perhelaki, jonka mukaan perheellisen yksikön maassamme muodostaa, siis tämän lain mukaan, paitsi 2 eri sukupuolta tai sukupolvia sisältävä henkilöyhdistelmä, myös saman sukupuolen tai sukupolvia sisältävä henkilöyhdistelmä. Myös saman sukupuolen ja jopa samojen sukupolvien keskinäisetkin kombinaatiot. Ja tämä laki on herättänyt kauhua erityisesti konservatiivisemmin suhtautuvissa ja ajattelevissa edustajissa. Mikä on teidän näkökantanne, Eino Komsi, tähän uuteen perhelakiin? Eino Komsi. Siinä ja siinä. Oletteko te ikinä tehnyt näin? Tämä on erittäin mukava minun ajanvietteeni metrossa. Isoääni korvissa. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Isoäiti aina laittoi nenän kiinni suoraan omaan nenään. Ja sitä kun tuijotetaan vähän aikaa, niin keskelle muodostuu yksi silmä. Muut silmät katoavat. On vain yksi silmä. Mikä on teidän suhteenne tähän uuteen perhelakiin? Perhelaki. Laki. Se on hyvä. Hauska sarja, kun ampuu varjoa nopeammin. Mitä sanotte tämän kevään tuponeuvottelusta? Mitkä ovat teidän eväänne tulopoliittisia neuvotteluja silmällä pitäen? Kinkku, voileipä. Asia selvä. Ette kuulunut mihinkään vaaliliittoon, ettekä vaalikampanjanne aikana suostunut tunnustamaan mitään poliittista väriä. Missä aiotte eduskunnassa istua? Mitä sinulla on väliä, missä istuu? Kunhan siellä istuu. Mitä se sellainen peli on, että isoilla rahoilla mennään eduskuntaan, maksetaan 10 000 markkoja, että päästään edustamaan 4,5, lähes 5 miljoonaa Suomen kansaa, 200 ihmistä. Ja sitten siellä ei ole paikalla kuin korkeintaan kourallinen 30, jotka höpöttelevät omia asioita, lueskelevat iltalehtiä. Samalla kun joku pitää tärkeästä asiasta jotain puhetta. Siellä ei edes olla, hävetkää! 12 000 markkaa kuukaudessa. Ja istutaan jossain valiokunnissa jäpättämässä ja nostamassa lisää rahaa. Ettei hävetä! Eino Komsi, kenelle teidän mielestänne... Ne paikat tulee sekoittaa. Kenelle teidän mielestänne kuuluu eduskunnan puhemiehen nuija? Puhemiehelle se kuuluu. Niin. Minä voisin ottaa sen nuijan. Jos minusta tulisikin puhemies, mä panisin kuriin koko sen paikan. Siellä on pakko istua, kun sinne on päästy. Se on luottamustehtävä. Yksi Suomen suurimmista. 8–5 siellä ollaan ja istutaan ja keskitytään siihen, mistä siellä on puhe.
Mitkä ovat kaiken nyt kokemanne perusteella suunnitelmanne tulevaisuuden varalle? Onko teillä lapsia? Kyllä. Montako? 2. Antakaa lapsille. Hampaat tulee pestä aina ennen nukkumaan menoa. Karkkipäivä lauantai. Nauroivat minulle. Naapurit. Vaimo jätti. Ei tule Eino sinusta ikinä mitään. Kyllä kohta ei naurata. On muut ihmiset kun nauraa. Se olen minä, joka nauraa. Musta tulee presidentti. Minä muodostan keisarin viran ja valitsen itseni siihen pokassa ensimmäinen. Hänestä tulee minun paras. Joo. Tässä